mulla on joskus jäänyt asioita saamatta valmiiksi sen takia, että mä olen huomannut, että mun odotukset on niin korkealla, että mä tavoittelen jotain sellaista täydellistä lopputulosta, että mä en tule koskaan sitä saavuttamaan. Ja toisaalta mä oon monesti myös harmittanut se, että asiat ei mene niin kuin mä oon suunnitellut, että mä en pystykään kontrolloimaan kaikkea, mitä mä oon tekemässä ja mitä mun elämässä tapahtuu. Nämä asiat tuli mun mieleen nyt, kun mulla on tämmönen jostain matkoilta mukana tuotu keraaminen kulho, jossa me säilytetään hedelmiä. Ja siihen on päässyt nirhautumaan tollanen lohkeema. Siihen on pudonnut joku esine päälle. Ja se ärsyttää mua. Niin kun täydellinen kulho ja sitten siihen tulee tollanen ärsyttävä virhe. Mutta sitten mä rupesin tutkimaan tätä asiaa ja löysin tämmösen kitsuki-tekniikan. Eli tää on japanilainen tekniikka, jossa korjataan rikki menneitä keraamisia esineitä tämmöisellä kultaliimalla, mikä tavallaan korostaa niitä virheitä ja niitä rikki menneitä kohtia niissä esineissä. Ja mä ajattelin nyt kokeilla sitä tähän kulhoon ja pariin muuhunkin esineeseen, jotka mulla on mennyt rikki. Mun mielestä on tosi hyvä välillä vähän miettiä sitä, että tarviiko just kaiken olla täydellistä vai riittäisikö vähempikin. Ihan noin konkreettisella tasolla, että heitänkö mä menemään kaikki ne esineet, joissa on joku pieni virhe, vai pystynkö mä paikkaamaan niitä, pystynkö mä jollain tavalla löytämään niille uuden elämän, niin että mä voisin vielä antaa niille jatkoaikaa, ettei mun tarvitsisi ostaa uusia. Mutta sitten tietenkin tämmöisellä ihan symbolisellakin tasolla siitä tulee sellainen vertauskuva elämästä, että jos on kauhean korkeat odotukset ja selvät tavoitteet sille, että miten kaikkien asioiden pitäisi mennä, niin se voi kääntyä aika ahdistavaksi, koska elämähän ei koskaan, tai ainakaan hirveän usein mene just sillä lailla, kun on itse suunnitellut. On paljennut sellainen asia, kun joskus ennen mä koin, että miksi mulla on aina niin vaikeeta, että miksi mulle kerääntyy näitä vastoinkäymisiä. Niin mä olen nyt jotenkin ymmärtänyt sen, että vastoinkäymiset kuuluu elämään. Ne on sen ikään kuin merkki, että olet ihminen, koska sellaisia tulee kaikille eteen. Ja kun katsoo vähän ympärilleen, niin ihan tosi monilla on sairauksia, on työttömyyttä, on avioeroja ja kaikkea. Ja sitä voi ehkä ulkoapäin vaan jotenkin katsoa, että no ei noilla nyt tossa mitään hätää ole, että ihan hyvinhän ne nyt tuntuu pärjäävän. Mutta tosiasia on se, että näin niin kuin ulkoa katsottuna ei voi ikinä tietää toisen elämästä, että minkälaisia vaikeuksia siellä on, ellei tämä ihminen niitä itse kerro. Eli voi ihan vaan kuvitella, että toisen elämä on tosi täydellistä ja siellä on rikkautta ja vielä on kauniskin ja menestystä ja kaikki näyttää niin mahtavalta. Mutta tosiasia voi olla jotain ihan muuta. Ja mua on helpottanut se ajatus, että mä oon ymmärtänyt, että kärsimys kuuluu elämään. Se kuulostaa ehkä vähän semmoiselta ankealta ja masentavalta niin kuin ensin, mutta mulle se on tosi lohdullinen ajatus, koska tiedän, että näin sen kuuluukin mennä, että jos on siis joku vaikea päivä tai vastoinkäyminen tai mitä nyt ikinä, niin ajattelee vaan, että näin sen kuuluukin olla. Tämä on niin kuin ihmiselämän määritelmä, että vaikeuksia tulee. Ja enemmän on sitten kyse siitä, että miten niihin itse suhtautuu, miten niiden kanssa oppii olemaan ja miten niin kuin osaa niistä vaikeuksista huolimatta nähdä hyviä asioita ympärillään. Joskus tuntuu, että perfektionismia pidetään vähän sellaisena hyvänä ominaisuutena. Että sanotaan vaikka työhaastattelussa, että no mä nyt oon vähän tällainen perfektionisti, ihan kuin se olisi joku meriitti. Mutta oikeastihan perfektionismi on sellaista pelkoa, epäonnistumisen pelkoa, joka jollain tavalla lamaannuttaa, kun pelkää niin paljon sitä, että tästä ei tulekaan nyt hyvä, niin hioo ja hinkkaa sitä
mitä nyt onkaan tekemässä, loputtomiin, koska ei uskalla myöntää, että tämä on nyt tässä, että nyt tämä on valmis. Eli perfektionismi ei tarkoita sitä, että olisi täydellinen jossain tai edes todella hyvä jossain, vaan sitä, että ei uskalla päästää irti ja pelkää, mitä muut siitä lopputuloksesta sanoo. Mä oon nyt ottanut mun elämässä sellaisen 85% tavoitteen, että sen sijaan, että pyrkis 100% täydelliseen tavoitteeseen tai lopputulokseen, niin mä oon ajatellut, että 85%, että se on ihan hyvä. Ja tämä pätee nyt esimerkiksi tässä meidän talon remontoinnissa. On paljon ollut sellaisia kaikkia haaveita, että tehdään sitä tai tätä ja lopputuloksen pitäisi olla sellainen tai tällainen. Mutta oikeastihan aina ei ole niin paljon rahaa, mitä se haaveiltu lopputulos vaatisi. Ei ole taitoja. Tämä on ensimmäinen talo, mitä me ollaan ikinä remontoitu, joten tässä on aika paljon kaikenlaista harjoittelemista ollut. Joten jos siellä sitten lopputulos onkin sellainen, että joku lista on pikkasen vinossa tai tapetti on vinossa tai mitä tahansa, niin ei se haittaa, koska ei missään vaiheessa ollut tarkoituskaan, että tästä tulee 100% täydellinen. On tosi uuvuttavaa, jos pyrkii siihen 100% täydellisyyteen koko ajan. Ja vanhassa talossa on myös paljon semmoista ajan patinaa, ajan kulumaa. Kaikki niistä ei välttämättä ole kaunista kulumaa, mutta senkin kanssa on oppinut elämään, että ei tarvitse olla just sellaista kuin jossain kuvastossa, vaan semmoinen keskeneräinen, keskinkertainenkin voi joskus olla ihan ok. Ja varsinkin sitä keskinkertaisuutta tässä, tai sanotaan keskeneräisyyttä tässä on joutunut väkisinkin opettelemaan, sietämään, koska talon remontoiminen on hidasta, jos itse tekee. Niin meillä on kyllä siis eletty täällä keskeneräisten remonttien keskellä aika pitkään. Ja sitä sitten pikkuhiljaa oppii näkemään tai oppii kiinnittämään katseensa muihin asioihin, muihin keskeneräisyyksiin. Useinhan ne omat virheet tuntuu kaikkein pahimmilta. No, mullakin on tässä talossa monta sellaista kohtaa, jotka, jos nyt saisin uuden tilaisuuden, niin tekisin toisin. Ja ne joskus saattaa vähän harmittaa, kun niitä katsoo. Mutta sitten taas joku toinen, joka täällä on remontoinut ja on pahoillaan jostain omasta virheestään, niin sellaisia mä en huomaa ollenkaan. Sitä vaan jotenkin tulee oltua niin ankara itseään syytettyä. Niin olisi hyvä oppia se sellainen vähän lempeämpi asenne myös itseään kohtaan, ettei syyttäisi itseään, ihan niin kuin ei syytä sitä toistakaan. Ja tämä sama pätee myös kaiken uuden opetteluun. On tosi kuormittavaa opetella jotain uutta, jos ei salli itselleen sitä, että saa olla aloittelija ja että kaiken pitää niin kuin heti mennä putkeen. Ehkä se aloittelijan mieli olisi ihan hyödyllinen myös silloin, kun tekee, vaikka olisi tehnyt jotain asiaa jo pidempään, koska ei päivät ole samanlaisia, ei kaikilta päiviltä voi odottaa samanlaista suoritusta. Se mikä on sun paras, mikä on se paras just sinä päivänä, niin se voi olla ihan eri mitä jonain toisena päivänä ja se on ihan ok. Ei me olla mitään koneita, jotka pystyy johonkin huippusuoritukseen joka päivä. Kiitos, että oot katsonut videon. Ota tää kanava seurantaan, jätä kommentti. Pidä taas huolta itsestäsi. Nähdään pian. Moi moi!